Viimeksi kävin juoksemassa alkutestinä 10 kilometriä ja se meni tunti 20 minuuttiin. Eka 10 kilometri ikinä. Jös. Ja heitin 3.501, jotka epäonnistui aivan täysin. Musti. Tässä alkaa näyttää keskiverto tulossa koko ajan. Joten harjoittelemista riittää. Tavoitteet on ottaa juoksusta 15 minuuttia pois ja heittää 3.501 30 keskivertotuloksella. Tässä videossa katsotaan, miten mä oon tähän mennessä treenannut juoksua ja dartsia ja millaista treenaaminen on ollut. Lähdin treenaamaan juoksua juoksemalla lyhyempiä matkoja ja koittaen saada tuntumaa nopeampaa vauhtia, joka on sujunut ihan hyvin. Sekä toisella viikolla oon oppinut tavan juosta ylämäkeen niin, ettei piiputa aivan täysin. Tässä on tuloksia viikolta ja ne on näyttänyt jo ihan hyvälle. Oon juossut tommosia matkoja. Kerran kävin kaupassa ostamassa ruisleipää. Se juoksu tuntui niin hyvälle, niin juoksin takaisinkin. Ja mä oon huomannut tässä, että juokseminen on tosi mukavaa, varsinkin juoksun jälkeen. Eli juoksussa mä oon keskittynyt juokseen lyhyempiä matkoja nopeampaa ja viikonloppuisin pitempiä matkoja. Kolmantena viikonloppuna mä en juokse pitkää matkaa, jotta jää 10 mehuja. Mut on yllättänyt treenatessa juoksua, kuin mukavaa se on. En ole ikinä pitänyt juoksemisesta, mutta nyt on huomannut, että se on tosi mukavaa. Ja juoksu luistaa hyvin, varsinkin kun musat on kunnossa. Juoksussa vaikeinta on ollut ehkä reitin valinta, koska Jyväskylässä tuppaa olemaan aika paljon mäkiä, joten ylämäkiä on tullut vastaan joka reitillä, mikä on ihan toisaalta hyvä mietteen kunnon kasvatusta. Mä oon lähtenyt treenaamaan dartsia vähän myöhään ja oon koittanut saada heittotekniikkaa kuntoon lähinnä. Viimeili toissa viikonloppuna pää meinasi hajota aivan täysin, koska tikat ei suostunut osumaan sinne minne halusi, joten rake kuittasi. Tarkoitus olisi treenata heittämällä ekalla viikolla 100 heittoa, tripla 20 sektorille ja pelata ihan perus 501, jotta saa vakioitua se heittotyyli. Sitten toisella viikolla 50 heittoa per päivä, vaan triploihin. Sitten osuma-alueiden hallintaa, tripla 20, 11, 19, tripla 18 ja lasken osumaprosentin. Sen jälkeen kun pisteiden pudottaminen on kunnossa, mä alan harjoittelemaan lopettamista ja seurata millä pistemäärillä pääsee aina lopettamaan, jotta voisi harjoitella niitä tuplauksia. Darts vaatii paljon toistoja, joten rakekuittaamiset ei ole hyväksi treenaamisessa. Dartsissa vaikeinta ja helpointa. Dartsissa ei ole mitään helppoa. Dartsissa vaikeinta on osua sinne minne haluaa. Tällä hetkellä juokseminen on mukavaa ja dartsi on aivan älyttömän vaikeaa. Treenaaminen jatkuu suunnitelmien mukaan ja nähdään seuraavassa videossa.